Moi Saara, voinko mä istua tähän hetkeksi? Mitä sulle kuuluu? No, ei mulle mitään erityisempää kuulu. Joo, mä vaan katsoin, että sä näytit vähän sieltä, että on jotenkin kurja mieli tai paha olla, että onko sulla joku hätä? No joo, tavallaan. Siis sä voit kertoa mulle ja mä yritän kyllä auttaa, jos mä jotenkin vaan voin, että mikä on? No kun me meni mun poikakaverin kanssa poikki. Ja nyt se on yhden mun luokkakaverin kanssa. Ja on vaan tosi huono fiilis siitä. Ja mikä ei oikein jaksanut kiinnostaa sen jälkeen. Siis kuulostaa tosi kurjalta, että mä ymmärrän hyvin, että tuntuu pahalta. Onko siitä jo pitkä aika? No, on siitä pari kuukautta jo, mutta siitä on vaan tosi vaikea päästä yli. Oot sä jutellut sun kavereille tai sun vanhemmille tästä? Ei ne oikein jaksa enää kuunnella, kun niillä on niiden omat jutut ja menot. Okei. Mitäs koulussa? Meneekö koulussa hyvin? Ei se oikein jaksanut kiinnostaa, eikä mikään muukaan. On vaan tosi väsynyt, kun en saa oikein iltasi unta. Just. Toi kuulostaa vähän, että jos on kovin alavireinen olo ja sitten on just tällaisia vähän niin kuin pitempään jatkunutta, että on tosi väsynyt ja mikä ei kiinnosta ja sitten on paljon sellaisia vaikka negatiivisia ajatuksia, jotka vaan hyrrää mielessä, niin saattaa olla myös masennusta. Et mitä sä luulet, että voisiko se olla nyt tässä kyseessä? No joo, ehkä. Joo. Mites olisiko mahdollista, että sä juttelisit vaikka jollekin sun hyvälle kaverille ja sun vanhemmille tästä? Joo. Joo, se olisi tosi tärkeää, että kumminkin että saa sitä tukea ja niin että ihmiset, jotka välittää susta, niin tietää, että mitä on sitten meneillään. Ja mä mietin kanssa, että mä tiedän, että teidän koulussa on koulupsykologi aina maanantaisin ja keskiviikkoisin. Ja mä mietin, että voisit sä vaikka soittaa ja kysyä, että olisiko hänellä aikoja, jos soittaisit vaikka jo huomenna. Olisiko se mahdollista? Mitä sä luulet? Mä voin antaa sulle sen numeronkin. Joo, ehkä mä voisin. Joo. Tosi hieno juttu. Ja sitten me nähdään täällä ensi viikolla, eikö vaan? Ja sopiiko, jos mä kysäsen sulta, että sait sä ajan ja muutenkin, että mitä kuuluu, miten menee? Joo, se olisi ihan okei. Hyvä juttu. Hienoa.